Heartbeat, emän isä Lados, emän isä Eike Holmes Bacardi. Kasvattajina ja omistajina Eino ja Kaisu Jaskari. Silent Memory on ratsuponi, jossa on käytetty puoliverihevosen lisäksi New Forest-ponia. Tämä ori ei ole nuorena ponina esiintynyt näyttelyssä Suomessa. Sen isä on Hollannissa syntynyt, mutta Tanskassa vaikuttava Heartbeat, joka on tehnyt kilpauran kansainvälisillä estekentillä. Ori on hyväksytty Tanskassa jalostukseen vuonna 2006, silloin 5-vuotiaana. Heartbeat puolestaan polveutuu orista Heartbreaker sekä tammasta Ellie. Heartbeat on tamman ainoa jalostukseen hyväksytty poika. Joitakin sen tamman jälkeläisiä on myös jalostuksessa. Heartbreaker on hyväksytty jalostukseen useissa kantakirjoissa ja sillä on myös useita kantakirjattuja orin jälkeläisiä Heartbeatin lisäksi, kuten Orlando, Fadinus, Undercover ja Upgrade. Silent Memoryn emä Frozen Fire on ratsuponi, jonka isä taas on puoliveriori Lados ja emä New Forest poni Polestar. Lados kilpaili itse hyvin menestyksekkäästi kansallisella ja kansainvälisellä tasolla esteratsastuksessa Peikander Siilin ratsastamana. Kilpauran lisäksi orilla on vajaa 100 jälkeläistä. Sehän oli hyväksytty jalostukseen myös Saksassa useilla kantakirja-alueilla. Laadoksella on yksi jalostukseen hyväksytty poika Suomessa, My Lava Lava, sekä useita kilpakentillä erittäin menestyneitä jälkeläisiä, kuten Bearbay D'Artagnan, Four Winds La Mer, Juniper Landers sekä Meadow Lily. Muutama kommentti Silent Memorysta. Poni oli hyvin kiinnostunut tehtävästään, käyttäytyi hyvin elastisesti, hyppäsi hyvin. Etu- ja takajalan tekniikka hyvä. Käytti selkänsä, oli hyvin tämän tehtävän tasalla. Luonne ja yleisvaikutelma
niin se oli peloton, irtonainen ja maltillinen. Askelajista toteamme, että myös täällä on 3 puhdasta tahdikasta askelajia.